polttaa sää. Täällä on jotain laikkapussi. Hetkonen, täällähän on sitä sateenvarjojakin nyt vaikka kenellekin jakaa. Joo, täällä rikkaillaan lampuja, baarkannuja kattoon. Näin. Ja sitten kakekirjaimiin etsitään sähköä. Löytyykö Oulusta niin paljon, että saadaan kaikki hehkut palamaan? Tuo on se hukkaan muuten se idea. Tää sen enää. Niin, nyt sille annat just tälle. Onko hallinnassa nyt jos otan annat? Missä tulee täältä? Hyvä meininki on. Täällä ollaan Oulussa. Vai ollaanko me Oslossa? Oulussa. Onslow. Oslo, Oulu. Onslow. Oslo, mutta joku Oolla alkava. Me ollaan jossain Oolla alkavalla. Meillä on niin järkyttävän pitkä rundi takana, että ei vaan pysy mukana. Ei pysy mukana, että missä ollaan, mutta joku Oolla alkava tää on. Tosi hyvä. Kike on ollut pikkusen älä kuvaa sitä hirveästi. Se on niin helvetin huono tuulinen, kun tuolla hotellilla oltiin niin ihan siis tosi törkeetä ja käyttäytymistä. Ne ei löytänyt Kike huonetta. Kikelle ei ollut varattu huonetta. Ja voitte kuvitella, että se on aika temperamenttinen misu. Mulla ei ollut taas sit ketsuppia, niin mulla vähän kärähti ravintolassa. Ja siinä oli jo nautittu muutakin kuin kansalaisluottamusta alle. Ja no, sauna sitten rentoutti kyllä, että en mä jaksanut sitten paikallisosaston kanssa käydä tuossa edes yökerhossa, että pystyy tänään sitten tää. Siellä oli Jarkko Martikainen, niin Markku vähän oli silleen, että vittuu. Mä lähden kisaan Joo. starojen kanssa. Vittu yhtään. Se on ihan hyvä, se on ihan hyvä. Kiitos. Intro lähti. Otslo Joom ja Reetta. Kuka hän on? Mua hänen toivoisin niin lähestyvän.